Hyvä yritys luo win-win-win-tilanteen omistajan, työntekijän ja asiakkaan välille. Tämä on vastuullinen, delikaatti balanssi. Omistaja sijoittaa omaa rahaa lupaavaan liiketoimintaan. Hän ottaa riskin ja haluaa sille vuosittaisen tuoton ja sijoitukselle arvonnousun. Työntekijä valitsee yrityksen, johon uskoo ja joka tuntuu turvalliselta. Hän tekee mielekästä työtä, nauttii työyhteisöstä, kehittymisestä ja saa työstään korvauksen. Asiakkaalla taas on ongelma, jota hän ei itse osaa ratkaista. Hän valitsee toimittajan, josta pitää enemmän kuin toisesta ja maksaa saamastaan avusta. Mutta ilman kasvua ei ole arvonnousua. Silloin sijoittaja vetää rahansa pois ja palkkaa maksavaa yritystä ei enää ole. Siksi tarvitaan kasvua. Simple as that.